mä siitä tiedä. Hyvä. Kiitos. Autot on vaihtunut, kelit on vaihtunut ja toivottavasti mieskin vähän taas petraamassa. Kyllä nyt vähän on semmoista pientä kipinää tuossa vantassa, että nyt on aika haastavat reitit täällä. Kaksi vuotta sitten käynyt Lopella aivan rallia kanssa. Aika haastavat tuota reitit ja uusi auto, niin kyllä malttia on nyt tänään vantaa. Jos on kilsoja takana? Sata tuli tuossa. Mittaan keskiviikkona 50 ja sitten Saukkulan EK:lla vedettiin toiset 50. Siinä tuli heti se ajettavuus. Helppoa ja vähemmän niin kuin tavallaan, niin kuin tavallaan vaatii sellaista niin sanottua aggressiivisuutta. Että niin se on varmaan se yksi niin vauhdin noston merkitsevä tekijä, että rauhoittaa sitä ajamista ja välttää turjaa ohjaus ajoliikkeitä, vaan antaa auton mennä. Ja kyllä se niin kuin tekniikka on mennyt eteenpäin. Oh,